Eiku hyvää huomenta ihmistä. Ajattelin välillä tulla tänne takapihalle tekemään video, kun niin nätti aamu. Kello on jotain vähän yli 6. Autojen ääni ei oo kuullu, mutta ei mitään sen kummosempaa. 6.28 on kello. Kahvia. Mä en tiedä oikein mitenkä se näkyy. Vähän taaemmas. Vähän ylemmäs ehkä. Noinikkaasti. Tänään mulla olisi tarkoitus, mä en tässä viime yönä saanut nukuttua kovin kummosesti. Niin, mun Bluetooth-kuulokkeet valittaa, että akku on tyhjä. Niin en saanut nukuttua kovin kummosesti, eli en yhtään. Niin tänne mulla olisi tarkoitus leikkuri laitella nyt sitten. Työt, te ootko vissiin nähnyt. Nyt vähän näytä, tuossa se on vieressä takapihalla. Penkki on vaan suojana tuolla takana, että ei mene tuonne ilmareikki eikä muualle, niin vettä on satanut tässä. Siinä on vaimeninta ja akku ja vähän kaikennäköistä piuhaviritystä. Tosiaan vähän kesken. Niin kyllä se tästä pikkuhiljaa. Olisikohan se siinä nyt parempi? Tää vähän testailla, kun ekan kerran kuvaan tässä, niin saatan kuvata useamminkin. Kaikki varmaan tietää Smokin Guardian 1. Smok Subpipe, en tiedä näkyykö, mutta on siis piipunmallinen. Ja minä ostin tämän ihan sen takia, että tämä näytti niin vitun siistiltä silloin. Mutta ainut vika, mikä tässä oli, niin se oma tankkisa, eli Smokin helmet, niin se ei yksinkertaisesti, minä en saanut sitä toimimaan edes 50-50 seoksilla. Että mulla paloo niin kun joku koili saattoi kestää 2 päivää, joku viikon, mutta se oli viikko se maksimi, että se kesti. Ja tässä on mulla TFV4, aito totta kai. Ja T8 koili, tai mikä se nyt tässä nelosessa on, tämä octuple koili. Eli tämä uusin koili, mitä saa, ja tämä tehokkain valmis koili. Niin tää toimii aivan loistavasti tämän piipun kanssa. Tää tulee ihan flättinä tuohon, niin tähän jää yhtään rakoa. Tää on niinku ihan just saman kokoinen tää lasitippi nyt on tässä vaan sen takia, kun ei oo muuta tippiä nyt tähän. Tää en tiedä minne kelle oma tippinsä hävin. Tää on aivan loistava kompo. Jaksaa puskea vaikka kuinka paljon höyryä. Tässä ei ole niinku mitään ongelmaa. Mie höyryttelin tällä monta tuntia tuossa ja latasin täyttä ja monta tuntia höyryttelin ja ei tästä akku edelleenkään loppunut. Eikä kovin pitkään mennä, kun latasin täytteen tämä. Ainoa tässä on se lataus on vaan, että kun pitää ottaa tankki poikkeen ja ladata niinku perinteiset ekotikut, eli tuohon samman reikkeen, mihin laitetaan tankki, niin tökätä laturia. Se lataa sitten aikaisen ja tähän syttyy punainen valo tähän itse piippuun, kun se lataa. Ja siihen syttyy itse asiassa punainen valo, kun sillä tuliitto, mutta se ei täällä auringossa näy mihinkään. Tää vaan toimii. Tää antaa yllättävän hyvin makuakin. Ja kun mä oon miettinyt pitkään, että pitäisikö ostaa semmonen modi, jossa olisi niinku sisäinen akku. Niinku ihan varuilta, että lattailisi sitten USB-stä ja näin edespäin, mutta ei mun tarvi ostaa. Tää toimii ihan loistavasti tämäkin. Akun kesto, en tiedä, pari tuntia on höyrytellyt. Nyt on täytteen ladattu. Tai no mitä nyt tässä aamulla jonkun aikaa on höyrytellyt tällä. Sen verran mitä on täydestä tankista lähtenyt.
mut tuota niin, tietysti itsekin voi rakentaa, eihän siinä mitään. Kalmahia soi näköjään kuulokkeessa. Mulla on oma lista tuolla YouTubessa. Ja taitaa olla itse asiassa, jos en ihan väärin muista, niin vielä ihan julkinen lista. Että voi käydä kuuntelemassa, minkälaista musiikkia minä kuuntelen. Siellä on kyllä ihan hupanakin muutama biisi, joista en niinkään välitä, mutta joskus tulee kuunneltu. Niin ja näin. Tosiaan leikkuri tänään ruveta romplamma. Jos sais siihen me mietittiin vähän kavereiden kanssa sitä, että me ehkä saatettais tänään ajaa sillä pieni koeajo tuossa kylän pinnassa. Jos mie tänään käyn ostamassa sen hitaan ajoneuvon kolmion, kun mulla ei nyt sitä vielä oo. Ja virittelisin jonkunnäköiset valot tuohon. Autoakku siihen tullut nyt paikalleen. En tiedä miten minä sen saan viritelty tuonne, mutta joka tapauksessa tulee paikalle. Tullopahan sitten vaikka tuohon jalakoväliin, jos ei muuten. Niin sopi virto. Kun se oma akkusa tosiaan, se, minä en tiedä sanoinko minä siitä, mutta se posahti. Se oma akkusa otti ja posahti. Minä olin tuossa koneella sisällä joku aika sitten. Joku viikko takaperin ehkä, ja se ei ollut latauksessa, ei mitään, ja se yhtäkkiä vaan sanoo box. Itse asiassa tuossa me voin näyttää. Näin kävi akulle. Ja tässä se oli, kun se lähti. Ja siitä lensi tuohon, ihan tuohon reunaan asti. Tavaraa. En kehtaa näyttää tuonne tielle, koska sitä voi tulla valituksiin. Nyt siellä on lamppu esimerkiksi. Väliaikainen lamppu tulee tästä vanhasta lisävalosta. Tämme vaan lätkään tähän. Näin ikkästi. Ja se saa toimia valona. Ja bensatankki on täällä. Noita metalliosia on tuolla, mitkä pitää niinku tankin. Tankki on melkein, tässä on itse asiassa ihan tässä keskellä. Ja tänne väliin tulee akku. Niin tuo entinen akku sopii sinne niinku just ja just niinku tälleen leveyssuunnassa. Mut autoakku ei välttämättä sovi, jos ei tätä bensatankkia laita niinku ihan tänne reunaan. Näin ollessaan se sopii siihen. Mut silloin joutuu tästä penkin alla olevasta tästä kiinnikkeestä leikkaamaan osaan ehkä pois. Niinku täältä tyyliin. Joku niinku tälleen tästä poikki. Et se sopii se olemaan se autoakku siellä. Mut sit se kanssa sopii sinne. Sit sitä ei tarvi huolehtia. Toisaalta tekis mieli ostaa ihan uusi akku siihen, mutta mulla on tuolla yksi akku, joka on ihan välttänne näin aluksi. Sitten siihen on tulossa yksi modifikaatio on se, että siellä kun on vain yksi vaihe eteen ja vain yksi vaihe taakse. No tietysti taakse vaan yksi. Ja sitten on neutraali, eli vapaa. Niin mie laitan sinne luultavasti koko systeemin tilalle skootterin variaattorin. En välttämättä skootterin, mutta esimerkiksi moottorikelkan variaattori voisi toimia ihan hyvin. Tai jonkun 125 koneen, riippuu vähän. Siihen tulee kuitenkin vetoa. Jos siihen tulee kärriperä, niin siinä on oltava kestävä vari sitten, jos mieli. Silloinhan siinä ei ole pakki, eikä oikeastaan kyllä jarrujakkaan. Mutta silloin se ainakin niin kuin liikkuisi vähän kovempaa kuin normaalisti. Se menee tyylin kävelyvauhtiin.
Niin jos siihen laittais ton variaattorin, niin sit sillä voisi ajella vähän kovempaa. 25 saapi, mitä kysyin tuolta konttorilta, niin ajaa maksimissaan. Mutta tää ei kuule varmasti edes 10, koska kävelemällä pääsee tyyli ohi. Mie nyt kiristelin kuitenkin nuo lautaset tuolta alta, että se kiristää hihnan vähän tiukemmin, niin mie menosin keulli ympäri sille. Ja sitten kun mie sain sen liikkumaan silleen niin kuin normaalisti, kyllä se vähän kovempaa kulki, mutta ei se vieläkään kuule lähellekään 25. Ja tarkoitus olisi lyödä se variaattori ja sekä sitten taka-akseliin iso levyjarru. Luultavasti jostakin jostain monttupyörän keulasta tai joku vastaava levyjarru taakse. Kun se on läpi menevä akseli, niin siihen saisi yhden levyjarru helposti. Ettehän tuohon ei saa mitenkään jarruja. Tosiaan koneessa on tullut tilattua osia aika paljon Kiinasta sekä erinäisiltä nettisivuilta. Muun muassa just nimenomaan se nokka-akseli, viritysnokka-akseli, jossa tulee mukana imukaula, että saapii vaihtua isomman kaasarin ja ylipäätään parempi toimisen kaasarin, jota ei ole millään tavalla rajoitettu. Sitten ilmanputsari on tilattu, semmonen jonka saa tuonne pois tuolta kuumasta. Siihen pitää tehdä vähän putkitusta. Mutta nehän te tulette näkemään, kunhan me voisin käsiin ne jossain vaiheessa Kiinasta, kun kestää vähän aikaa tulla noilla osilla. Eipä siinä sen kummosempaa. Sitten ne mittarit on tulossa. Osa Kiinasta, osa Suomesta. Eli siihen nyt tulee se kiekkamittari, tuntimittari, volttimittari ja sitten tuo öljynlämpömittari, että voi vähän seurata tuon koneen lämpöjä. Sille on jo paikka kaiveltu, sille pitää vaan tehdä reijät ja niin edespäin. Sekä sitten pitää tutkia se, että toimiko tuo nyt niin kuin öljyn paineella vai onko siellä semmoinen öljylinko pohjalla, että ainakin osa pienemmistä toimii öljylingolla. Eli siellä on semmoinen linko, joka viskoo sitä öljyympäristöä niin sanottua öljypohjaa, että se ottaa joka puolelle. Mutta vanhemmissa Brix-rattoneissa taas sitten tuo on ihan öljynpaineella toimiva systeemi. Mutta en tästä tiedä mikä vuosimalli, niin en tiedä yhtä, että onko, miten tämä toimii. Mutta se pitää tutkia, ei siinä mitään. Mulla olisi tosiaan kyllä tuolla kotipiassa 12,5 heppanen konekin tämmöiseen. Mutta sitä en tiedä saapiko sitä läjätty. Se on, siinä on ilmeisesti käreet siinä vehkeessä ja tässä ei ole kärkiä. Niin, enkä tiedä onko se sitten isompi kuin tämä kone. Minun mielestä se on kyllä yhtä lailla samankokoinen kuin tuo. Jos sen jo vaihtaisi tilalle, niin se voisi jo tuo aika paljon vientöjä lisse. Jos sen vaan saisi sopimaan tuohon. Suihkukone mennöi taivaalla. Saisinkohan me näytetty. Ja varmaan näkyy se jotenkuten. Anteeksi, kun tämä kamera on käsissä, niin on vähän vaikea ohjata, mutta kylläpä kiiltää aurinkoa vasta. Ei kamerassa niin tunnu näkyvä ainakaan tässä LCD-näytössä, mutta tuntuu kyllä kiiltävän, kun höpöilee aurinkoa vasta. Siellä mänöö. Kyllä. Eipä
mulla tälle aamu sen kummempia. Ei mikään maailman paras olo, mutta ei mikään maailman huonoinkaan. Ihan ok. Niin. Eiköhän me jatketa tästä. Eiku morjens.